vuosi 2012 viimeisellä loppusuorilla ja vikaa erää pelataan, itse asiassa ollaan jo jatkoajalla. Ja on aika pitää yhteen sitä, että mitä tänä vuonna ollaan nähty jääkiekon rintamalla ja lähinnä just nimenomaan Suomi näkövinkkelistä, eli mitä minä ja Sihvonen ollaan laitettu muistikirjoihimme ylös tässä. Lähdetään vaikka liikenteeseen nyt ihan SM-liigasta ja siitä, että minkälainen kevät nähtiin nyt. JYP voitti mestaruuden, Pelicans nousi yllättäen finaalijoukkueeksi asti. Mutta minkälaista jääkiekko oli playoffissa? Oliko se sellaista playoff-lätkää, niin kuin oikeastaan viihdetuotteen kliimaksin pitää olla? No, siinä oli puolensa, että se JYPin mestaruus jää siitä mieleen, että JYP sillä pelitavallaan duffalaisjääkiekolla ikään kuin haasto vielä tämän meidän pelin, ja tuli tämmöinen niin kuin vielä semmoinen takaisku sieltä tässä katsannossa suomalaiselle jääkiekolle, eikä se enkä tarkoita takaiskulla ikään kuin tuota negatiivista asiaa, vaan että aalto löi ikään kuin uudestaan sieltä, ja kaikki, vastoin kaikkia niin kuin teoreettisia odotuksia, niin ja täytyy muistaa vielä, että Duffa oli saanut potkut ja Jyrki Aho siihen verekseltään niin sisään, niin kyllä se tietyllä lailla muistettava tapaus on, mutta en pitäisi sitä minä niin koko kiekkovuoden tärkeimpänä tapauksena. Ei se noussut missään nimessä, koska jos ajatellaan tästä 10 vuotta eteenpäin, niin kukaan enää tule muistamaan sitä, että kuka voitti Suomen mestaruuden 2012, koska se oli kuitenkin aika perusharmaa playoff-kevät. Kaikki kunnia JYPin voitolle, se oli ylivoimainen marssi viime kädessä sinne mestaruuteen saakka, mutta kyllä kuitenkin viihdetuotteesta, kun puhutaan ja puhutaan siitä, että rahan pitää liikkua, niin kyllä se liikkuu muilla tavoilla kuin tuollaisella, sanotaanko, miksi sitä nyt voisi sanoa, harmaa traktori jääkiekko semmoinen, että otetaan vastustajat, vedetään nautinto pois sit pelistä ja hakataan ne tarvittavat jatkoaikamaalit ja voitetaan niillä viime kädessä. Mutta se mikä oli hyvää, niin tämä ei kuitenkaan ollut kliinistä tämä pelaaminen, vaan siinä oli tosi vahva tunne mukana, siinä oli uhrautuminen, siinä oli sellainen, miksi se on jätkämäinen fiilis koko ajan, kun JYP pelasi, niin mun mielestä jos jotain pitää nostaa positiivista esiin, niin se oli nimenomaan se. Kyllä näin. Se oli nimenomaan se, että ne usko, varsinkin ratkaisuhetkellä, ne usko siihen joukkoon, ne usko siihen, että niin löytyy enemmän munaa kuin vastustajalla. Kyllä. Niin tämä on sellainen, mistä pitää jäädä niin kuin myös oppikirjaan merkintä. On. Tunne haastoi tietyllä lailla, tunne pelaaminen kliinisen kiekkokontrollin jääkiekon. Mutta tietysti kun tämä vuosi 2012 oli, siellä oli niin paljon muita merkittävämpiä tapahtumia, ja sen takia tavallaan se saattaa hautautua mun ajattelussa sinne muiden isojen juttujen taakse. No sittenhän siinä mentiin heti jääkiekon MM-kisoihin ja siihen, miten Suomi siellä pelasi. Okei, ei tullut mitalia, tuli pronssimatsi, oli heikko esitys kuitenkin. Yhtä Jesse Joensuun voittomaalia lukuun ottamatta, niin aika vaisu esitys kuitenkin Suomen joukkueelta. Mutta mihin tämä asettuu sulla nämä MM-kisat? No, siellä oli jotain muuta. Siellä oli enemmän tämmöistä niinku ulkojääkiekkoilullista asiaa, ja että oli muun muassa tämä sinun ansiokkaasti nostama lippukohu. Se nousi ohi näiden pelitapahtumien, mikä on sinänsä äärimmäisen niinku hankalaa. En tiedä, sä oot tuohon listannut muitakin tapahtumia, mutta mä jättäisin tähän, että jätetään ehdolle nyt tämä lippufarssi. Niin, tai siis se, että urheilukulttuuri, mä en lipuista puhunut, mä puhun urheilukulttuurista ja siitä, miten sitä pystyy raiskaamaan eri tavoin. Tämä oli yksi, varmaan. Tämä oli yksi malliesimerkkeistä siitä, miten tapetaan urheilutunne fanien keskuudessa ja näin poispäin. Mutta mä en enää palaa siihen, koska mä oon kirjoittanut sen niin täydellisellä tavalla. Mä voin jonkun sanan sanoa lopuksi, jos se jää mun niinku merkittävimmäksi. Mitä on urheilukulttuuri, mistä se syntyy ja kuka sen viime kädessä maksaa A, palkat, B, sen tunteen, niin se ei ole koskaan sama ihminen. Mutta mitäs muuta meillä on? Mulle siis, jos mietitään MM-kisoja muuten, niin ennen niitä otteluiden alkua käyttöjä, alkutunnareita ja Joensuun maalia, ja muutamaa muuta, Rajan Keslavin riehumista Helsingin yössä, niin aika vaisu reissu, Sara Siepin nousu tähdistöön. Se jäi itse asiassa varmaan päällimmäisenä mieleen, niin kyllä oli aika heikot kisat. Joo, se oli, mutta mä sanoisin näin, että se johtui siitä ympärillä pyörineestä hälystä, mitä sit ei ehkä sitten kuitenkaan hallittu. Ja jos nyt pelillisiä asioita katsoo, niin tietyllä lailla tämä haaste tulee jatkossakin olemaan Suomessa, että muut joukkueet tällä hetkellä tietää, miten Leijonat pelaa. Ja tämä on tavallaan kunnianosoitus, että nythän noissa USA joutui miettimään, että miten Leijonat pysäytetään. Ja siellä aika monet kykeni nyt lyömään kampoja Leijonille. Näin on, mutta jos mietitään yksittäinen pelaaja, joka jää mieleen keväältä, eikä positiivisessa merkissä, niin Mikael Granlundin pelillinen burnout oli todella raskasta katsottavaa joulusta eteenpäin ja siitä, miten hänet potkittiin viimeiseen tavallaan oikeastaan IFK:ssa ei annettu vähäkään saumaa. Alettiin puhua jostain mystisistä vammoista, se oli ihan täyttä roskaa, kun miehelle ei vaan riittänyt bensa, koska se oli kuitenkin pingotettu niin
kovaan paikkaan sekä henkisesti että fyysisesti sen MM-kullan jälkeen, oikeastaan SM-kullan jälkeen, joka tuli IFK:ssa 2011, niin Granlundin romahtaminen oli, mun mielestä se oli erittäin opettavainen tarina siitä, että meillä kaikilla on rajamme, meillä kaikilla on tietty sellainen, meidän pitää olla turvaverkko. Et jos koko ajan meistä otetaan jotain, meistä koko ajan vaaditaan jotain, meitä koko ajan niin meitä rahastetaan loppuun asti, niin kyllä meitä jossain vaiheessa raha myös loppuu. Granlundin loppu tämä fyrkka kesken viime keväänä kyllä. Aika rumalla tavalla, ja hän oli kuitenkin Leijonien MM-joukkojen kenties huonoin pelaaja. Ei olisi ikinä uskonut tähän. Joo, mutta taas palataan siihen, että tämä ulkojääkiekkoollinen hässikkä ei ollut Suomen jääkiekkoliiton puolelta kunnossa. Granlund valjastettiin markkinointivarkkureiden eteen niin voimakkaasti, plus oli kaikenlaista mahdollista hässäkkää, että siinä mä olin väärässä. Mä muistan sanoneen, että kyllä Granlund kestää tämän, mutta ei kestänyt. Sinä olit jo hirmu aikaisin huolissaan. Muistan, Alpo Suhonen antoi julkisuuteen lausuntoa, että kyllä tässä huonosti tulee käymään, ja olitte oikeassa. Me ymmärrätään ratkaista, niin ja sä et. Selvä, että sovitaan näin. Mennään eteenpäin. NHL:n playoffit. Siellä oli oikeastaan, jos puhutaan nyt sitä tuotteesta, jota mä rakastan, eli viihdetuotteesta, niin harvoin on nähty sellaista meininkiä, niin kuin vaikka Pittsburghin ja Philadelphiaan ottelusarjoissa ja näin poispäin, niin mulle jäi ehkä päällimmäisenä mieleen kuitenkin tästä jääkiekkovuodesta oli NHL:n playoffit kokonaisuutena, se miten laadukasta lätkää siellä pelattiin, mikä tunnelma siellä oli, mikä drive siellä oli, miten ne pelaajat jätti kaikkensa sinne kentälle, miten se yleisö eli mukana siinä koko ajan niissä playoff-sarjoissa, niin se oli mulle se tämän vuoden ykköskliimaksi oikeastaan. Joo. Kokonaisuudessaan ja siihen vielä kirsikkana kakun päättää Pittsburghin ja Philadelphiaan ottelusarja plus sitten itäisen konferenssin finaali, jota mä olin itse paikan päällä coveraamassa. Joo, mä otan tuohon semmoisen kannan, että mulle taas analyytikkona merkittävä NHL oli se, että siellä tuli tavallaan se kanssa samanlainen jälkiaalto, minkä Jyp aiheutti hurrikaanillaan Suomessa, niin tietyllä tapaa sielläkään tämmöinen niin kuin Detroit-lainen pelikirjajääkiekko, niin ei ottanut sitä niskalenkkiä vieläkään, että se on nyt, Detroit oli sen ottamaisillaan tuossa vuosi 2-3 sitten, mutta ei ottanut, ja tästä muistan NHL 2012 kevään. Sitten eteenpäin NHL:n työsulkufarssi, me ollaan aika paljon käsitelty sitä siis niin kuin Savolaisen kanssa ja muilta osin, että tämä mese kuitenkin nyt vähän taustalle, se on kuitenkin varmaan sellainen negatiivinen sävy, joka jää fanien suuhun tästä vuodesta, koska kuitenkin nyt näyttää siltä, että tänä vuonna ei pelata lätkää NHL:ssä niin kuin enää ollenkaan. Ja mikä on tietenkin ihan siis itsestäänselvyys, että sitä ei pelata, mutta se on aika muuten katastrofi kuitenkin faneille ja maksavalle asiakkaille, koska ne fanit on kuitenkin se taho, joka sen lystin kokonaisuudessa maksaa. Nyt mun mielestä niitä potkitaan päähän aika rummalla tavalla. Toi on totta, mutta sitten taas siitä näin niin kuin suomalaisen jääkiekkoilun näkökulmasta, niin siinä on jotain kivaa ja hyvääkin, että ollaan nähty aika hienoja pelaajia Erik Karlssonista lähtien SM-liigassa. Se on ikimuistoinen asia, että tämä oli nyt työsulku syksy ja siinä oli enemmäkseen pahaa, mutta myös jotain hyvää. Sitten SM-liigan, koska tätä SM-liigan syyskautta sikäli, että oikeastaan ainoa keissi, mikä on jäänyt mieleen niin kuin, pelin sisältä ja kaukalon sisältä on ollut se tilanne, kun joku makaa jäässä. Joko filmaa jäähyä vastustajalle tai sitten on tajuttomana ja se vielä isosta ovista ulos. On ollut paljon päähän kohdistuneita taklauksia, paljon filmaamista, paljon rottailua, nolla tappelua, vähän tunnetta, näin poispäin. Mun mielestä on ollut aikamoista roskaa tämä SM-liigan jääkiekko tänä syksynä. Ei ole päästy siitä 1.9. harjoituspelistä eteenpäin, Jokerit vastaan IFK. Ja sitä tämä syksy on oireillut SM-liigassa, että sen on vaan pelastanut nyt sitten sattumoisin se, että siellä on ollut niitä NHL-pelaajia työsulun takia, että muussa tapauksessa taas menty aika pimeissä ja synkissä merkeissä. Ja sitten vielä kaiken lisäksi vielä lopuksi niin joku tällä Alexander Barkovin nousu ihan niin kuin sanotaan SM-liigan tähtipelaajien eturiviin, niin se on ollut kaunista katsottavaa. Ja se on tuonut sen valon pilkahdukseen, jota tavallaan silloin se, kun on synkät ajat, niin tämmöinen jätkä, tällaiselle jätkällä pitää kyllä se kultakypärä päässä. Ja se, että me saadaan nähdä tämmöisen 17-vuotiaan pojan Kloppin suorittavan niin kuin tolla tasolla illasta toiseen, niin se on todella harvinaista herkkua suomalaiselle urheilufanille. Mä oon niin paljon suomalaista juniorijääkiekko pelaajatuotantoa kritisoinut, että mä muistan kyllä tämän 2012 syksyn myös siitä, että tämä oli läpimurtovuosi juuri tämmöisille Barkov, Lehkonen tyyppisille, Teräväinen. Siellä on ollut paljon tuommoisia hienoja nuoria pelaajia ja siitä mä oon ollut erittäin iloinen. Se läpimurto ei ole ikinä helppo,
oli olosuhteet mitkä tahansa, nyt se on tapahtumassa. Eli minkälainen jääkiekko vuosi tämä loppujen lopuksi oli tämä 2012? Mitä, mikä on nyt se, jos sun pitää nostaa yksi näistä puheenaiheista, mitä mä äsken käytiin läpi, niin mikä on se, minkä sä muistat nyt parhaiten? Mulla on poliittisesta historiasta, onko mulla apropaattori vai se seuraava arvosana, ja mä katson tätä historiallisesta näkökulmasta, en poliittishistoriallisesta, vaan urheiluhistoriallisesta näkökulmasta, niin kyllä se Esko tulee jäämään sinä vuotena siitä teemasta, minkä sinä nostit esiin, eli tämä lippufarssi, Kummolan kärventäminen, tämä on mistä se muistetaan, ja mä pahoin pelkään, nyt kun mä katsoin Helsingin ottelussa Moskovan turnauksen ensimmäistä yleisömäärää, niin. Ja pahoin pelkään, että nyt kun on nämä Ruotsin, Suomen kotikisat, niin onko tapahtumassa nyt se notkahdus? Ja se palaa siihen, että ihmisillä on mitta täynnä jääkiekon tätä tämmöistä niin kuin örveltämistä ja kummolalaisuutta. Et siitä mä muistan tämän 2012 valitettavasti. Mä toivon. Niin minäkin toivon että ei se olisi näin. Ei, päinvastoin. Mä toivon, että se on tyhjät hallit ensi keväällä. Mä toivon, että se lasku maksetaan tuplana nyt, että me opitaan oikeasti se, miten urheilua käsitellään, miten urheilukulttuuria käsitellään. Jos sä lähdet pakottamaan sitä niin kuin Kummola lähti pakottamaan, niin se lyö jossain vaiheessa sua takaisin. Se on siis ihan varma, että se lyö sua poskelle jossain vaiheessa. Ja mä toivon tästä syystä, että siellä ei ole yhtään katsojaa Leijonien peleissä ensi keväänä, kun ne pelaa. Koska urheilufanit ei unohda. Mä oon urheilufani, mä oon vasta sen jälkeen urheilutoimittaja ja näin poispäin. Ja mä elän ja hengitän urheilukulttuuria ja sitä, mitä urheilu sisimmässä on. Joo. Mä en voi sietää tämmöistä toimintaa. Mä en voi missään olosuhteessa hyväksyä tällaista toimintaa. Niiden on tullut ihan turha tulla jeesustelemaan mistä, että käytetään junnuvalmennukseen tämä summa. Mä luulin, että sä vastaat hieman toisella lailla, mutta on samaa sun mielestä, että se nyt se tarvitaan se, että se tulee se fanien vastaisku sieltä, että se painaa urheilun takaisin suomalaiseen urheiluun, jääkiekkoon, että nyt mentiin liian pitkälle. Näin, eli vuosi 2012 muistetaan siitä, että Kummola meni liian pitkälle, mutta sitten niin meni myös IFK ja Jokerit ja sitten mentiinkin siihen tilanteeseen, että koukittiin vähän yläkädestä ja filmattiin jäähyä ja itkettiin tuomarin perään ja loppujen lopuksi sitten vielä Kärppien NHL:n tähdenkin mielestä ja suomalainen ruoka on huonoa. Joten mutta Parkovia Lehkosta unohtamatta. Mutta onneksi on nämä kaksi prinssiä, totta kai prinssejä on vielä lisää ja ne lähtee nyt sitten vielä MM-kulta jahtiin, mutta eli sitten se, että nousi näitä junnutähtiä esiin. Eli sellainen oli vuosi 2012 jääkiekon saralla. Ja U-Studio kiittää kaikkia katsojia tämän vuoden osalta. Ja ei muuta kuin hyvää rakettijuhlaa sinne, mutta pitäkää suojalaseja, kun ammutte niitä idioottimaisia laitteita sinne pitkin Suomen taivaita. Niin ei muuta kuin hyvää vuotta 2013.